Tervetuloa tänne opetushallitukseen Vardan henkilöstökokonaisuudesta ja sen käyttöönotosta kertovaan infoon. Minä olen Kukka-Marja Bäri, toimin Vardan käyttöönoton projektipäällikkönä opetushallituksessa. Ja lisäksi täällä infossa on mukana asiantuntijoina Laura von der Hagen ja Elisa Alanen. Ja meillä on tunti aikaa varattu tähän kokonaisuuteen ja infolle. Ja mehän tietenkin tuttuun tapaan aloitamme sillä tavalla, että käydään ensin läpi tämä meidän esityksemme. Esitys pidetään suomeksi ja sitten tämän esityksen jälkeen käydään läpi sellaisia kysymyksiä, mitä teille on tässä esityksen aikana noussut esiin. Ja kaikki nämä kysymykset ja ajatukset, joita teillä tästä henkilöstökokonaisuudesta nousee esiin, niin kirjoitetaan tuonne chatti-ikkunaan. Ja chatti-ikkunahan löytyy tuosta ruudun alalaidasta. Siinä on tuommoinen puhekuppla ja lukee chat. Ja kun kirjoitatte sitten niitä kysymyksiä, huomioita ne sinne, niin laittakaa siihen to-kohtaan sellainen kuin all panelists and attendees. Niin silloin kaikki me, eli me esittäjät ja myöskin te osallistujat näette sen kysymyksen. Ja tosiaan lopuksi sitten käydään ne kysymykset läpi. Tämä esitys tallennetaan ja tallenne tulee sinne Vardan tästä webinaarista kertovalle webinaarisivulle noin 2 viikon kuluessa tästä webinaarista. Sieltä sivulta löytyy jo tämä nyt esitettävä materiaalinippu suomeksi ja myös se on tulossa sitten jakoon 2 viikon kuluessa ruotsiksi. No niin, ilman sen kummempia sanoja, niin siirrytäänpä sitten itse sisältöön. Eli tässä infossa tullaan käymään läpi nämä henkilöstötietojen tallentajat, tallennusvastuut ja käyttöönoton aikataulu kerrataan myöskin läpi. Sitten me käsittelemme tässä määräystä ja ohjetta, jonka opetushallitus tulee tästä kokonaisuudesta antamaan. Ja lisäksi käydään läpi noi henkilöstökokonaisuudesta tallennettavat sisällöt. Sitten käydään läpi noita tallentamistapoja, sisältöjen tallentamistapoja ja vinkkejä annetaan tuohon valmistautumiseen. Sitten käytetään aikaa jonkun verran siihen, että käydään toi Vardan tuleva henkilöstökokonaisuuden käyttöliittymän proto lyhyesti läpi ja sitten vielä käyttöönoton tuesta tulee asiaa. Ja tähän webinaariin ovat tosiaan tervetulleita kaikki varhaiskasvatustoimijoiden, Varda-tietovastaavat, järjestelmävastaavat ja tietenkin sitten jo nykyiset Varda-käyttäjät ja etenkin ne käyttäjät, jotka tulee sitä henkilöstökokonaisuutta siellä teidän organisaatioissanne Vardassa sitten käyttämään. Ja näiden lisäksi sitten noi järjestelmätoimittajat on tervetulleita mukaan. Ja lähdetään tästä diasta, jossa kerrotaan, että miksi tätä Vardaa ylipäätänsä tehdään. No Vardan avulla halutaan koota kansallisesti yhteen tiettyjä varhaiskasvatukseen liittyviä sisältöjä yhteen paikkaan sähköisessä muodossa. Ja näin näistä tiedoista saadaan sitten yhteismitallista, saadaan keskenänsä vertailukelpoista ja myös laadukasta tietoa. Ja varhaiskasvatuslaissa on ihan oma kohtansa tätä Vardaa varten, eli sen pohjalta, varhaiskasvatuslain pohjalta tietoja sinne Vardaan sitten tallennetaan. Ja lainmääräysten lisäksi meillä on myös Vardaan tietoluettelot myös tähän henkilöstökokonaisuuteen ja siellä kerrotaan sitten tarkemmin niitä tallennettavia tietosisältöjä. Myöhemmin tässä esityksessä tulee näkyviin sitten myös linkit tuohon tietoluetteloon, niin löydätte sen. Ja Vardassa puhutaan opetushallituksen sähköisestä palvelusta. Me huolehdimme palvelun ylläpidosta, koulutuksesta, asiakaspalvelusta ja muun muassa tilastoinnista ja raportoinnista. Ja kokonaisuutta ohjaa opetus- ja kulttuuriministeriön asettama ohjausryhmä. Ja tässä kerrotaan nyt hieman sitten aikatauluja tälle Vardan käyttöönotolle. Eli kuntien kanssahan käyttöönotot on alkaneet jo tuolta 2019 vuoden alusta saakka. Ja yksityiset varhaiskasvatuksen palveluntuottajat on liittyneet mukaan Vardaan tämän vuoden alussa. Ja sitten Vardassa on siis tapahtunut 3 käyttöönottoa tähän mennessä ja tämä 4. ja viimeinen tapahtuu tuolloin 1.9.2020 varhaiskasvatuslain mukaan. Ja silloin tosiaan aletaan tallentamaan henkilöstötietoja
Kaikki vakatoimijat huolehtii tästä ja sitten yksityiset vielä tallentavat huoltajakokonaisuuden tietoja. Ja tässä diassa käydään läpi nyt näitä tallennusvastuita. Ja lyhyesti ja ytimekkäästi kukin varhaiskasvatustoimija tallentaa tiedot omasta henkilöstöstänsä varaan. Eli kunnat ja kuntayhtymät tallentavat tiedot ja myös yksityiset palveluntuottajat. Eli yksityisillä palveluntuottajilla me tarkoitamme siis yksityisiä perhepäivähoitajia, ryhmäperhepäiväkoteja ja päiväkoteja. Ja yksityiset palveluntuottajat tallentavat tiedot henkilöstöstänsä riippumatta siitä, mikä se varhaiskasvatuksen järjestämismuoto on. Eli meillähän on mukana varhaiskasvatustoimijoiden joukossa on palvelusetelitoimijoita, ostopalvelutoimijoita ja sitten on yksityisen hoidon tuella tai ilman yksityisen hoidon tuella toimivia toimijoita. Eli kukin tallentaa oman henkilöstönsä. No sitten on tällainen erikoistapaus nostettu mukaan, että mikäli kunta hankkii henkilöstöhallintoon liittyviä palveluita palvelukeskukselta, niin näissäkin tilanteissa kunta edelleen vastaa niiden henkilöstötietojen tallentamisesta VARDAan. Mutta sopimuksella voi tehdä sellaista, että palvelukeskuksesta saakin sitten niitä kunnan asioita hoitava henkilö pääsyn sinne VARDAan kunnan tallennettuihin henkilöstötietoihin ja sitten pystyy myöskin huolehtimaan tiedonlaadun testauksesta. Mutta edelleenkin varhaiskasvatusta järjestävä kunta vastaa siinäkin tapauksessa tästä tietosisältöjen oikeellisuudesta ja ajantasaisuudesta. Ja me olemme koonneet tuonne meidän VARDAn viestintäkokonaisuuteen tietoa näistä tallennusvastuista, niin pystytte sieltä katsomaan lisätietoja tästä kokonaisuudesta. Joo, kuten tuossa aikataulu-dialla kerroinkin, niin tietojen tallentaminen alkaa syyskuun alusta 2020. Ja opetushallitus tulee tästä kokonaisuudesta antamaan määräyksen ja ohjeen kevään 2020 aikana. Ja tässä määräyksessä tällä hetkellä on suunnitelmissa, että tulisi siirtymäaika, joka kestää tuonne 28. helmikuuta 2021 saakka. Eli tämä tarkoittaa sitä, että ensimmäistä kertaa ne tiedot tulee tallentaa sitten sinne VARDAan helmikuun loppuun mennessä. Voi olla, että tämä vallitseva koronatilanne aiheuttaa tähän muutoksia, mutta tästä tiedotamme sitten erikseen. Määräyksen liitteenä on sitten tämä tietoluettelo, josta jo aiemmin mainitsinkin. Ja tässä on mainittuna myöskin verkkosivu, jonka kautta se tämänhetkinen tietoluettelo löytyy suomeksi ja ruotsiksi. Ja lisäksi siellä on tuohon käyttöönottoon liittyvät koodistot Excel-tiedostona, niin pääsette niin sieltä kautta sitten löytämään ne materiaalit ja valmistautumaan tähän käyttöönottoon. Se oli määräyksen liite, sitten myöskin ohjeen. Ohjeeseen tulee liitteitä, sieltä tulee materiaali rekisteröityjen informoimiseen. Eli meillä on ollut aiemminkin mukana mallitiedotteet suoraan rekisteröityjen informoimiseen. Näin tulee olemaan tälläkin kertaa. Ja sitten vielä mallilausekkeet, joilla voi sitä tietosuojaselostetta tehdä siellä oman varhaiskasvatustoimijan materiaaleihin. Ja ihan muistutuksena laitoimme tuohon loppuun vielä, että yksityiset palveluntuottajat alkaa tallentaa näitä huoltajatietoja ja niihin liittyen meillä on heille sitten ihan erikseen infot tuossa toukokuun alkupuolella. Sitten hieman tästä rekisterinpitäjyydestä. Eli rekisterinpitäjinä VARDAssa on opetushallituksen lisäksi kunnat, kuntayhtymät ja yksityiset varhaiskasvatuksen palveluntuottajat. Ja kukin näistä vastaa siitä, että ne VARDAn tallennettavat ja tallennetut tietosisällöt on oikein. Sillä ei ole virheitä ja että ne tiedot ovat ajantasaisia. Ja tähän liittyen kukin varhaiskasvatustoimija tekeekin sitten tällaisen tiedonlaadun testauksen. Tätä on jo aiemmin tehty ja myös henkilöstökokonaisuudesta, niin tehdään opetushallituksen ohjeiden mukaan. Tästä me tullaan vielä ohjeistamaan tarkemmin tästä tiedonlaadun testauksesta myöhemmin koulutuksessa. Ja lisäksi rekisterinpitäjä eli kukin varhaiskasvatustoimija huolehtii rekisteröityjen informoimisesta. Eli tässä tapauksessa työntekijöiden informoimisesta ja tähän me tuotamme tosiaan materiaalia tueksi.
Rekisterinpitäjyydestä sen verran, että jos se varhaiskasvatustoimija rekisterinpitäjänä lakkaa, eikä ne tehtävät siirry enää eteenpäin kenellekään, niin siinä tapauksessa rekisterinpitäjänä toimii opetushallitus. Tähän liittyen me tietenkin toivomme, että siinä vaiheessa kun toiminta lakkaa, seuraajaa ei ole, niin tiedot lakkauttamisesta tehtäisiin prosessin mukaisesti sinne YTJ-palveluun, josta tulee siis tieto sitten edelleen opetushallitukselle. Mutta tämä aiemmin kerrottu liittyy tähän, että miten tietoja Vardassa hyödynnetään. Eli kun tiedot saadaan Vardaan, niin tietenkin niitä halutaan myöskin käyttää ja tullaan myös käyttämään erilaiseen toimintaan. Kansallisesti sitä käytetään esimerkiksi varhaiskasvatuksen suunnittelu- ja ohjaustyöhön ja myöskin varhaiskasvatuksen kehittämiseen, aivan kuten myös alueellisesti ja kunnallisestikin tätä tehdään. Lisäksi viranomaisten lakiperusteiseen toimintaan käytetään tietoja Vardasta. Tässä on nostettu esiin Kela ja Tilastokeskus ja THL. Lisäksi sitten tietoja hyödynnetään varhaiskasvatuksen tieteellisessä tutkimuksessa ja erilaisissa tilastoinnissa ja raportoinnissa ihan kansallisesti ja myös kansainvälisesti. Ja jotta tätä tietoja pystyttäisiin hyödyntämään, niin tarkoittaa sitä, että silloin kunkin varhaiskasvatustoimijan, joka tietoja tallentaa, niin on huolehdittava nimenomaan siitä, että tiedot ovat oikein ajantasaisesti siellä Vardassa. Ja kokonaisuutena, jotta tietoja pystytään hyödyntämään täysmittaisesti, niin meidän täytyy vielä hetki hieman odotella liittyen näihin käyttöönottojen siirtymäaikojen päättymiseen, jotta sisällöt saadaan kattavasti Vardaan. Käytännössä tämä tapahtuu tuolloin 2021 aikana tai siitä lähtien. Sitten kerrotaan tietosisällöistä ja tässä vaiheessa annetaan puheenvuoro Elisalle. Olepa hyvä. Kiitos. Jaas. Katsotaan, lähteekö nyt eteenpäin. Näette. Eli tässä osassa käydään nyt käyn läpi näitä Vardaan tallennettavia tietosisältöjä. Ja tähän ensimmäiselle dialle olemme tuoneet tämän tai lisänneet tämän lakipykälän, mihin tämä tietosisältö perustuu. Ja siinä nyt sitten seuraavissa dioissa tarkennetaan, mitä näillä tiedoilla tarkoitetaan. Aluksi kuitenkin näistä työntekijöistä, joiden tiedot Vardaan tullaan tallentamaan. Eli aluksi vielä, että kaikki varhaiskasvatustoimijat tallentavat henkilöstöön koskevat tiedot, eli tämä koskee sekä kuntia, kuntayhtymiä että yksityisiä palveluntuottajia. Ja nämä tiedot tallennetaan kaikista vakituisessa ja määräaikaisessa tehtävässä olevista henkilöistä, jotka toimivat kasvatus-, opetus- ja hoitotehtävissä päiväkodin johtajina sekä kasvatukseen ja hoitoon osallistuvista lapsi- ja ryhmäkohtaisista avustajista. Tilapäisistä henkilöistä tallennetaan summatasoista tietoa. Hallinnollisesta henkilöstöstä esimerkiksi varhaiskasvatuksen suunnittelija tai avoimen varhaiskasvatuksen ja pelkästään esiopetuksen parissa työskentelevistä henkilöistä ei tietoja tallenneta Vardaan. Jos kuitenkin henkilö työskentelee sekä esiopetuksessa että varhaiskasvatuksessa, nämä tiedot tuodaan Vardaan. Tätä tehtävän jakautumista esiopetuksen ja varhaiskasvatuksen välillä ei tarvitse Vardaan erotella. Ja tiedot tallennetaan työntekijän määräaikaisen työsuhteen pituudesta riippumatta. Eli tämä määräaikainen työsuhde voi kestää esimerkiksi vain yhden päivän, mutta silti tiedot tallennetaan Vardaan. Työntekijän henkilötiedoista. Tuossa alussa on aina se numerosarja, viittaa tietoluettelon kohtaan. Näitä tallennettavia työntekijän henkilötietoja ovat henkilötunnus, oppijanumero, etunimi, nimet, kutsumanimi ja sukunimi, äidinkieli, sukupuoli ja syntymäpäivämäärä. Ja sitten mikäli työntekijällä ei ole suomalaista pysyvää henkilötunnusta, hänen tietonsa tallennetaan Vardaan oppijanumerolla.
Hyvä huomata, että työntekijän henkilökohtaisia osoitetietoja ei tallenneta VARDAan. Ja näistä tilapäisistä henkilöstöstä VARDAan tallennetaan ainoastaan summatason tietoja, ei henkilötietoja. Ja sitten mennään työntekijän tutkintoon, joissa tallennettava on oppijanumero, tutkinto, ja tällä tutkinnolla tarkoitetaan varhaiskasvatuslain mukaan varhaiskasvatuksen opettajan, sosionomin, erityisopettajan, lastenhoitajan, perhepäivähoitajan ja Steiner-pedagogisen varhaiskasvattajan sekä päiväkodin johtajan kelpoisuuden tuovaa tutkintoa. Näille tutkinnoille on oma tutkintokoodistonsa, ja sen taustalla on kansallinen koulutusluokitus. Ja tuosta linkin takaa löytyy tarkempaa tietoa siitä koulutusluokituksesta. Ja VARDAan tallennetaan henkilön ylin varhaiskasvatusalan tutkinto. Ja tämä tutkintokoodisto on vielä hieman kesken, ja sitä päivitetään noiden selitteiden osalta. Mikäli sitten työntekijällä on jokin muu kuin VARDAn koodistosta löytyvät alan tutkinto tai koulutus, tai hänellä ei ole alan koulutusta tai tutkintoa, silloin VARDAan tallennetaan jokin seuraavista vaihtoehdoista, eli muu kelpoisuuden tuova alan tutkinto tai koulutus, ei kelpoisuuden tuovaa alan tutkintoa tai koulutusta, tai sitten opetushallituksen päätöksellä kelpoisuuden antava ulkomailla suoritettu koulutus. Sitten katsotaan hieman työntekijän palvelussuhteen suhteesta tallennettavia tietoja. Eli työntekijällä kuvataan työntekijän ja organisaation välistä suhdetta, ja sitten tähän palvelussuhteelle tallennettavia tietoja ovat sen tyyppi, joka voi olla toistaiseksi voimassa oleva tai määräaikainen, ja palvelussuhteen alkamis- ja päättymispäivämäärät, sitten työajan tyyppi, jossa valitaan koodistosta kokoaikainen tai osa-aikainen, ja työaika viikossa. Osa-aikaiselle tallennetaan osa-aikaprosentin mukaan laskettu tuntimäärä sekä palvelussuhdetta koskeva tutkinto. Työntekijällä voi olla korkeintaan 7 aktiivista palvelussuhdetta samanaikaisesti. Sitten työntekijästä tallennetaan myös pääasialliset työskentelypaikat. Eli siitä toimipaikassa työskentelyn alkamis- ja päättymispäivämäärät, tehtävänimike, joka poimitaan koodistosta, kelpoisuus, eli onko henkilö kelpoinen tallennettuun työtehtävään, tai sitten mahdollisesti ei ole kelpoisuutta tähän työtehtävään, sekä kiertävä työntekijä, millä tarkoitetaan VARDAssa, että henkilö ei kuulu yhdenkään toimipaikan kiinteään henkilökuntaan, eikä työskentele pääsääntöisesti yhdessäkään toimipaikassa. Työntekijälle voi merkitä enintään 3 pääasiallista toimipaikkaa, jossa työntekijä työskentelee. Toimipaikat on jo aiemmin tallennettu VARDAan, ja VARDAan henkilötietoja siirtävä järjestelmä saa toimipaikat tietoonsa rajapintahaun kautta. Tehtävänimikkeiden pohjalla VARDAssa on Kevan ammattinimikekoodisto, ja linkin takaa löytyy siitä lisätietoa, tästä koodistosta nimenomaan, mutta mukaan on otettu vain VARDAn tarvitsemat koodit, esimerkiksi päiväkodin johtaja. Ja hyvä on myös tutustua ohjeistuksiin, joita olemme keränneet alla olevien linkkien takaa taakse, ja sieltä löytyy ohjeistusta tehtävänimikkeiden muuntoon ja henkilöiden kelpoisuuteen. Ja hyvä huomata myös, että tehtävänimike ei voi olla ainoa tiedonsiirtoperuste integraatiolla VARDAan. Tällöin esimerkiksi sekä varhaiskasvatuksessa että esiopetuksessa työskentelevien henkilöiden tiedot voivat jäädä tallentamatta. Sitten katsotaan hieman työntekijän täydennyskoulutuksesta tallennettavia tietoja. Ja tuossa löytyy tuo varhaiskasvatuslain 39. pykälä, jossa
täydennyskoulutus määritellään ammattitaitoa ylläpitävänä ja osaamista kehittävänä koulutuksena, jonka toteutumista ja vaikuttavuutta on seurattava ja arvioitava. Täydennyskoulutus on työnantajan kustantamaa varhaiskasvatuksen henkilölle suunnattua koulutusta, joka voi liittyä esimerkiksi pedagogiikkaan, johtamiseen, tieto- ja viestintäteknologian käyttöön tai turvallisuuteen. Ja tuossa sitten työntekijän täydennyskoulutuksesta tallennettavia tietoja ovat täydennyskoulutuksen nimi, suorituspäivämäärä, koulutuspäivien määrä ja niiltä näkyy, kuinka päivät tai tunnit muutetaan päiviksi. Ja sitten lisäksi tallennetaan tehtävänimike, johon täydennyskoulutus kohdistuu. Ja varhaiskasvatustoimija tallentaa täydennyskoulutuksella itsenäisesti sille kuvaavan nimen. Ja me olemme koonneet lisäohjeistusta täydennyskoulutuksesta, jota löytyy tuota alla olevan linkin takaa. Sitten vielä tarkennusta työntekijän pidemmän poissaolon tietosisältöön. Eli työntekijän pidemmästä poissaolosta tallennetaan alkamis- ja päättymispäivämäärä. Pidemmät poissaolot tallennetaan VARDAan, jotta henkilöstön määristä varhaiskasvatuksessa saadaan luotettavia tilastoja. Poissaolo tulee tallentaa sitä koskevalle työsuhteelle. Ja sitten tämä pidempi poissaolo pitää sisällään kokoaikaiset ja yhtäjaksoiset 60 päivää tai pidemmät poissaolot. Ja tuossa on pitkä lista esimerkkejä, muun muassa sairauspoissaolot, äitiys, isyys ja vanhempainvapaat, kuntoutukset ja niin edelleen. Osa-aikaista poissaoloa ei kerätä VARDAan ja poissaolon syytä ei myöskään VARDAan tallenneta. Sitten vielä tilapäinen henkilöstö. Ja tämä on varhaiskasvatustoimijatasoinen tieto ja siitä tallennetaan siis varhaiskasvatustoimija, henkilöiden lukumäärä, tehdyt tunnit ja työskentelykuukausi ja vuosi. Ja sitten määritelmänä VARDAssa tilapäisenä henkilöstönä kutsutaan kaikkia varhaiskasvatustoimia muualta, esimerkiksi henkilöstöpalveluyrityksistä hankkimaa henkilöstöä riippumatta kyseessä olevan työntekojakson pituudesta tällä varhaiskasvatustoimijalla. Ja jos yksi työntekijä tekee useita erillisiä jaksoja töitä samalla varhaiskasvatustoimijalla, yhden kuukauden aikana tallennetaan henkilö VARDAan yhden kerran. Ja tiedot näistä tilapäisen kasvatus-, opetus- ja hoitohenkilökunnasta tulee tallentaa VARDAan toteutuneen mukaan mahdollisimman ajantasaisesti, kuitenkin vähintään 2 kertaa vuodessa. Ja tuossa alla dialla näkyy se, miten jos 2 kertaa vuodessa tallentaa, niin minkälaisilla aikaväleillä se tulee tehdä. Ja sitten Laura jatkaa hieman tarkemmin tietojen tallentamisen eri käytännöistä. Kiitos. Kuuluuko ääni? Kyllä kuuluu. Täältä. Hyvä. Eli tietojen tallentamisen käytännöistä muutama sana. Henkilöstökokonaisuuden tietojen tallentamisessa on 3 eri tallentamistapaa VARDAan. Eli ensimmäinen on tämä VARDA-käyttöliittymä, jolloin tiedot tallennetaan osoitteessa virkailija.opintopolku.fi/VARDA. Toinen on varhaiskasvatustoimijan käytössä olevan VARDAan integroitavan järjestelmän kautta, joka voi olla esimerkiksi HR-järjestelmä, jossa sisältää vaaditut tiedot. Ja tällöin tiedot siirretään tiedonsiirrolla. Tai sitten henkilöstökokonaisuuden kohdalla voi olla myös edellisten yhdistelmällä, jolloin samaa tietosisältöä voi muokata kuitenkin vain yhdellä tavalla, eli ei voi käyttää sekaisin näitä molempia. Ja VARDAa voi tallentaa edellä luetelluilla tavoilla henkilöstökokonaisuudesta tietoja 3 eri tietosisältöryhmässä. Eli työntekijätiedoilla tarkoitetaan
henkilötietoja, tutkintoa, työntekijän tietoa, palvelussuhteen tietoja, pääasiallisia työskentelypaikkoja ja pidempää poissaoloa. Se on yksi tietosisältöryhmä. Sitten on työntekijän täydennyskoulutus ja kolmantena tilapäinen kasvatus, opetus ja hoitohenkilöstö. Ja yksittäistä työntekijätietoa, kuten tutkintotietoa, ei voi tallentaa eri tavalla kuin muita samaan tietosisältöryhmään kuuluvia työntekijätietoja. Varhaiskasvatustoimija päättää itsenäisesti, käyttääkö tallentamisessa integraatiota vai käyttöliittymätallentamista. Ja tästä tallennustavasta olisi hyvä tehdä päätös mahdollisimman pian ja ilmoittaa siitä opetushallitukselle, järjestelmätoimittajille ja tarvittaessa kunnissa myös palvelukeskuksille. Valmistautumisesta tähän henkilöstökokonaisuuden käyttöönottoon, niin varhaiskasvatustoimijan tulee tuottaa opetushallituksen tietoluettelon pohjalta VARDAn vaatimat sisällöt ennen käyttöönottoa siihen järjestelmään tai järjestelmiin tai vaihtoehtoisesti rekisteriin, josta henkilöstötiedot VARDAan tallennetaan. Ja tämä valmistautuminen tietosisältöjen tuottamisen osalta tulee aloittaa mahdollisimman pian, ja sitä varten löytyy jo Confluence-sivulta tietoluettelo, jota voi käyttää siihen. Ja järjestelmätoimittaja ei saa olla este tietojen tallentamisessa VARDAan määrätyssä aikataulussa. Ja varhaiskasvatustoimijan tulee tehdä päätökset siitä, miten tiedot VARDAan tallennetaan ja integraatioiden kohdalla myös päättää, että mistä järjestelmistä tiedot siirretään. Opetushallitus tiedottaa edelleen valmistautumisesta kuntien VARDA-tietovastaavia ja VARDA-järjestelmävastaavia ja yksityisten kohdalla VARDA-käyttäjien kautta kulkee tieto. Ja jos on sellainen tilanne, että yhteyshenkilöt, eli nämä tietovastaavat ja järjestelmävastaavat ovat vaihtuneet kunnissa tai henkilöstökokonaisuudessa on täysin eri henkilöt, niin ilmoittakaa niistä opetushallituksen asiakaspalveluun, niin päivitämme sitten yhteystietolistoja. Ja tässä on vielä pari linkkiä, josta löytyy tietoa tästä käyttöönoton valmistautumisen ohjeistuksesta ja myös henkilöstökokonaisuudesta tarkemmin. Mitä sitten pitää tehdä ennen henkilöstökokonaisuuden käyttöönottoa? Jokaisen työntekijän kohdalla tulee tarkastella, että onko tämä sellainen työntekijä, joka tallennetaan VARDAan, VARDAn tietoluettelossa olevan määritelmän mukaan. Ja jos tallennetaan, ovatko tutkintotieto, tehtävänimiketieto ja kelpoisuustieto olemassa? Jos eivät ole, ne tulee tallentaa jokaiselle työntekijälle. Ja tässä kannattaa tosiaankin huomioida, että esimerkiksi avoimen varhaiskasvatuksen työntekijöiden tietoja ei tallenneta VARDAan, jolloin ei myöskään näitä kaikkia VARDAn vaatimia tietoja tarvitse näillä henkilöillä olla. Ja sitten jos käytössä on integraatio, tai ollaan integroimassa järjestelmää VARDAan, niin varhaiskasvatustoimijoiden tulee huolehtia, että henkilöstökokonaisuudesta VARDAan integroitavaan järjestelmään tai järjestelmiin saadaan toimipaikkojen OID-tunnisteet. Ne saa joko varhaiskasvatusjärjestelmästä tai sitten ne voi hakea VARDAsta käyttöliittymän kautta esimerkiksi. Ja sitten ne koodit, joita VARDA käyttää, kuten tehtävänimikekoodit ja tutkintokoodit, niin ne tulee tallentaa integroitavaan järjestelmään tai järjestelmiin etukäteen. Sitten tulee tarkastella organisaation prosessia täydennyskoulutustietojen ilmoittamisen osalta. Eli jos esimerkiksi organisaatiossa kukin työntekijä ilmoittaa itse tiedot varhaiskasvatustoimijan käyttämään järjestelmään, niin silloin tulee huolehtia, että ne tiedot ovat sitten ajoissa
siellä järjestelmässä, jotta ne saadaan myös Vardaan aikataulun mukaisesti. Ja tästä löytyy vielä yleisiä ohjeita käyttöönottoon valmistautumiseen, eli linkki. Sitten Varda-integraatioista, tai henkilöstöön liittyvät tietosisällöt siirretään Vardaan integraatiolla niistä järjestelmistä, joissa varhaiskasvatustoimija niitä ylläpitää. Ja tavoitteena on, että varhaiskasvatustoimijoille ei aiheudu ylimääräisiä kustannuksia esimerkiksi järjestelmävaihdosten vuoksi. Ja kuten aiemmissakin käyttöönotoissa, niin tiedot siirretään Vardaan REST-tyyppisellä tiedonsiirtorajapinnalla, ja siinä on dataformaattina JSON. Ja silloin, kun tietoja tallennetaan Vardaan automaattisella tiedonsiirrolla, eli integraatio on olemassa lähdejärjestelmästä, niin tavoitteena on integroida Vardaan vain yksi järjestelmä. Ja sen järjestelmän tulisi silloin sisältää kaikki Vardan vaatimat tietosisällöt. Mutta jos tämä ei ole mahdollista, jos tietoja on eri järjestelmissä, niin Vardaan voi integroida yhdeltä varhaiskasvatustoimijalta henkilöstökokonaisuuden osalta korkeintaan 3 eri järjestelmää. Ja varhaiskasvatustoimija tekee päätöksen integroitavista järjestelmistä ja järjestelmien lukumääristä. Ja jos järjestelmiä on vain yksi, jos integroidaan vain yksi järjestelmä, niin silloin tarvitaan vain yksi palvelukäyttäjätunnus. Ja se sisältää sitten oikeudet tallentaa Vardaan kaikki nämä 3 tietosisältöryhmän sisältämät tiedot. Jos taas tietoja tulee useasta eri järjestelmästä, niin tarvitaan useampi palvelukäyttäjätunnus. Ja silloin ne nimetään myös sen niiden tietosisältöjen mukaan. Eli jos esimerkiksi työntekijätiedot tulevat yhdestä järjestelmästä, niin silloin palvelukäyttäjä nimetään Varda-työntekijä-toimijan nimi. Ja sitten jos täydennyskoulutustiedot tulevat toisesta järjestelmästä, niin sillekin löytyy sitten oma nimeämissääntö. Ja tarkempi tekninen ohjeistus annetaan järjestelmätoimittajien dokumentaatiossa. Ja sinne on pääsy, tekniseen dokumentaatioon annetaan pääsy kunkin integraation toteuttavalle järjestelmätoimittajalle. Osalla on jo pääsy sinne, ja jos on joku, joka ei vielä ole saanut pääsyä sinne, niin pyynnöt voi osoittaa Varda-integraatioiden testauskoordinaattorille, joka on Marko Kilpeläinen nimeltään, ja hänen yhteystietonsa löytyvät tästä. Ja järjestelmätoimittajat tekevät integraatiotestausta Vardan teknisen toteuttajan CSC:n kanssa, ja suunniteltu aloitusaikataulu on tämä kevät 2020. Ja tietoja tallennetaan Vardaan säännöllisesti. Kuten Kukka-Maria aiemmin totesi, niin tietojen tulee olla ajantasalla. Ja varhaiskasvatustoimija tallentaa ensimmäistä kertaa tiedot Vardaan 1.9. alkaen, mutta siinä on tosiaankin se siirtymäaika helmikuun 2021 loppuun asti. Mutta tiedot tallennetaan joka tapauksessa 1.9.2020 lähtien, eli takautuvasti, jos tietojen tallennus aloitetaan tuon ajankohdan jälkeen. Poikkeuksena toki sellaiset varhaiskasvatustoimijat, joiden toiminta alkaa vasta 1.9.2020 jälkeen, jolloin tiedot tallennetaan varhaiskasvatustoiminnan aloittamispäivämäärästä lähtien. Ja ensimmäisen tallennuskerran jälkeen Vardaan tallennetaan tietoja integraatiolla kerran vuorokaudessa ja käyttöliittymällä kuukauden 15. ja 30. päivään mennessä silloin, kun on tullut uusia tietoja tai tiedot ovat muuttuneet.
tilapäisen henkilöstökokonaisuuden osalta tietoja ei tarvitse yhtä tiheään päivittää. Hyvä on toki huolehtia, että tiedot ovat mahdollisimman ajantasalla, mutta tilapäisen henkilöstön tiedot tulee tallentaa vähintään 2 kertaa vuodessa. Sitten VARDan käyttöoikeuksista. Yleisesti kuntayhtymä ja yksityinen varhaiskasvatustoimija myöntää käyttöoikeuksia VARDaan silloin, kun henkilö tarvitsee työtehtävissään VARDan toiminnallisuuksia käyttöoikeuksien myöntämässä laajuudessa. Tai jos henkilö tarvitsee työtehtävissään VARDaan tallennettuja tietoja. Ja varhaiskasvatustoimija myös sulkee käyttöoikeudet silloin, kun käyttötarve poistuu. Ja varhaiskasvatustoimija vastaa oman organisaationsa käyttöoikeuksista myös silloin, kun myönnetään käyttöoikeuksia muihin organisaatioihin sopimuksen perusteella. Tämä on esimerkiksi mahdollista silloin, kun on palvelukeskus siirtää tietoja varhaiskasvatustoimijan puolesta. Ja käytännön tasolla se on organisaation VARDA-pääkäyttäjä, joka huolehtii käyttöoikeuksien myöntämisestä ja sulkemisesta. Ja henkilöllä voi olla vain 1 käyttäjätunnus VARDAan, mutta voi olla käyttöoikeuksia eri kokonaisuuksiin, kuten toimijan, toimipaikan ja lasten tietoihin, huoltaja- ja maksutietoihin ja tai henkilöstökokonaisuuden tietoihin. Ja henkilöllä voi olla oikeuksia kaikkiin näihin tietoihin tai ainoastaan osaan riippuen henkilön työtehtävistä ja käyttötarpeesta. Ja tällä hetkellä VARDaan on käyttöoikeuksia varhaiskasvatustietoihin, jotka ovat siis sisältävät organisaation toimipaikan ja lasten tiedot. Ja kunnilla on myös oikeuksia huoltaja- ja maksutietoihin. Ja sitten kun henkilöstökokonaisuus tulee, niin VARDaan tulee myös uusia käyttöoikeuksia henkilöstökokonaisuuteen liittyen. Ja siitä tulee sitten lisäyksiä tuonne käyttäjähallintaan ja käyttöoikeuksia koskevalle sivulle, joka päivittyy sitä mukaan sitten, ja linkki löytyy tuosta dialta. Ja seuraavalla dialla on myös vähän asiaa tarkemmin näistä eri tyyppisistä henkilöstökokonaisuuden käyttöoikeuksista. Ja pääsääntönä voi sanoa, että VARDassa voi olla joko pelkästään katseluoikeudet, jolloin se on aina nimetty katselija, tai sitten voi olla oikeus, joka sisältää sekä tallennus- että katseluoikeuden, niin silloin puhutaan tallentajaoikeudesta. Ja nämä käyttöoikeuden laajuudet perustuu siihen samaan ryhmittelyyn, mikä on tuossa aiemmin mainittu, eli nämä tietosisältöryhmät, jotka olivat työntekijätiedot, täydennyskoulutustiedot ja tiedot tilapäisistä työntekijöistä. Samalla tavalla voi käyttöoikeuksia myöntää joko yksittäiseen tietosisältöryhmään tai sitten kaikkiin. Ja jos on semmoinen organisaatio, jossa sama henkilö tarvitsee tiedot kaikkiin VARDan sisältämiin henkilöstötietoihin, niin silloin tarvitaan tämä, silloin voi myöntää tämän VARDA-henkilöstö, kaikkien henkilöstötietojen katselijaoikeuden tai sitten tallentajaoikeuden, jos tiedot tallennetaan käyttöliittymän kautta. Ja sitten samalla tavalla, jos ainoastaan tarvitaan oikeudet työntekijätietoihin, niin silloin on sille oma käyttöoikeus, joko katselija tai tallentaja. Ja sitten jos ainoastaan tarvitaan oikeudet täydennyskoulutustietoihin, niin sillä löytyy oma käyttöoikeus tai omat käyttöoikeudet, sekä se katselija että tallentaja. Ja sitten vielä, jos ainoastaan käsittelee tilapäisen henkilöstön tietoja, eli tätä summatason tietoa, niin silloin on sillekin omat käyttöoikeudet, sekä tämä katselija käyttöoikeus että sitten tallentaja. Ja tässä vielä tosiaankin tästä katseluoikeudesta, niin sehän on tarkoitettu esimerkiksi kaikille toimijoille, jotka siirtävät tiedot VARDaan tiedonsiirrolla ja tekevät sitten tiedon laadun testauksen VARDassa, eli tarvitsevat katseluoikeudet VARDaan.
Ja sitten tämä tallennusoikeus, niin se on tarkoitettu ainoastaan sellaisille toimijoille, jotka tallentavat tiedot käyttöliittymän kautta, ei tiedonsiirrolla. Ja tämä yksi kohta tässä on tällaisella kursiivilla kirjoitettu, ja tässä on myös kysymys teille, jota voitte kommentoida tuonne chattiboksiin. Eli onko tarvetta tällaiselle erilliselle käyttöoikeusroolille, joka antaisi oikeudet ainoastaan työntekijätietoihin, eli näihin henkilötietoihin, palvelussuhteeseen, työskentelypaikkoihin ja poissaoloihin, mutta ei lainkaan oikeuksia täydennyskoulutustietoihin tai tietoihin tilapäisestä henkilöstöstä. Sitä voitte pohtia ja mielellään sitten kommentoida tuonne chattiboksiin. Ja sitten huomiona vielä, että näiden henkilöille myönnettävien käyttöoikeuksien lisäksi toki tarvitaan tiedonsiirtoja varten nämä erilliset VARTA-palvelukäyttäjätunnukset, joista olikin jo mainintaa. Sitten vielä yksi dia käyttöoikeuksista ja tarkemmin henkilöstökokonaisuuden käyttöoikeuksista. Eli henkilöstökokonaisuuden käyttöoikeus tai oikeudet lisätään olemassa olevalle käyttäjätunnukselle, tai jos käyttäjällä ei ole vielä tunnusta VARDAan tai opintopolkuun, niin silloin käyttäjän pitää ensin luoda tunnus, ja se tunnus luodaan siten, että VARDA-pääkäyttäjä lähettää kutsun. Ja tässä poikkeuksena nyt sitten yksityiset perhepäivähoitajat ja yksityiset ryhmäperhepäivähoitajat, joilla on ainoastaan se yksi henkilö siellä organisaatiossa, niin näille opetushallitus lisää valmiiksi oikeudet tallentaa kaikki VARDAn vaatimat henkilöstökokonaisuuden tiedot käyttöliittymän kautta. Eli yksityisten perhepäivähoitajien ja yksityisten ryhmäperhepäivähoitajien ei tarvitse tehdä käyttöoikeuksille mitään, jos tunnus on muuten kunnossa. Sen sijaan kuntien ja yksityisten päiväkotien kohdalla niin VARDA-pääkäyttäjät huolehtivat kaikille oman organisaation henkilöille, jotka tarvitsevat pääsyn henkilöstötietoihin, niin huolehtivat ne käyttöoikeudet kuntoon. Ja tässä vielä huomiona, että myöskään tällä VARDA-pääkäyttäjällä, joka on kunnassa tai yksityisessä päiväkodissa, ei automaattisesti ole oikeuksia henkilöstötietoihin, vaan myös hänelle ne pitää lisätä erikseen. Sitten tässä on yksi esimerkki, miten tämä aika monimutkainen käyttöoikeuskokonaisuus voi näyttäytyä sellaisessa organisaatiossa, jossa toimija siirtää työntekijätiedot ja tiedot tilapäisistä työntekijöistä integraatiolla, mutta tallentaa täydennyskoulutustiedot käyttöliittymän kautta. Tuolloin tarvitaan kaksi käyttöoikeutta, jotka voi olla samalla henkilöllä. Eli silloin voi saada käyttöoikeudet niin, että saa katseluoikeudet kaikkiin tietoihin, eli VARDA-henkilöstö, kaikkien henkilöstötietojen katselija, mutta koska ne täydennyskoulutustiedot pitää pystyä tallentamaan käyttöliittymän kautta, niin siihen tarvitaan lisäksi sitten VARDA-henkilöstö täydennyskoulutustietojen tallentaja käyttöoikeus. Ja sitten ne muut tiedot, jotka siirretään integraatiolla, niin niitä varten sitten tarvitaan yksi tai kaksi palvelukäyttäjätunnusta riippuen siitä, että kuinka monesta eri järjestelmästä ne tulevat. Ja tässä vielä muistutuksena, että tiedonsiirrolla VARDAan siirrettävien tietojen oikeellisuus tulee tarkistaa VARDAn käyttöliittymän kautta. Ja tätä varten henkilö tarvitsee katseluoikeudet siihen kokonaisuuteen VARDAssa, jonka tiedot hän tarkistaa. Näin. Nyt sitten voidaan siirtyä seuraavaan osioon, eli Elisa esittelee lyhyesti käyttöliittymän kuvia, miltä se käyttöliittymä tulee näyttämään. Joo, kiitos. Lopetan tämän esityksen ja avaan uuden. Eli tässä on tosiaan kyseessä käyttöliittymän luonnos, jossa ei ole vielä toiminnallisuuksia, ainoastaan nämä niin kuin toiminnot pystyy näyttämään. Ja tämähän rakentuu tämän käyttöliittymä tänne opintopolun kokonaisuuden VARDA-käyttöliittymän alle. Ja sitten voidaan pikaisesti katsoa läpi, että miten näitä työntekijätietoja sitten tämän käyttöliittymän kautta voi tallentaa.
Eli aloitetaan lisäämällä työntekijä. Eli työntekijät talletetaan aina toimipaikkaan ja tuolla näkyy, että kyseessä on päiväkoti Kaarnalaiva ja lähdetään lisäämään ensimmäistä työntekijää. Painetaan lisää työntekijä, jonka jälkeen tallennetaan tai lisätään nämä henkilötiedot. Ja voi tuoda työntekijän joko oppijanumerolla tai henkilötunnuksella ja sen jälkeen sitten tallennetaan nämä nimitiedot ja lisätään työntekijät ja valitaan hänelle tutkinto. Tai lisätään tutkinto. Ja tämän jälkeen voidaan lisätä palvelussuhde. Ja täydennetään siinä kysyttäviä tietoja, eli onko toistaiseksi voimassa oleva palvelussuhde vai määräaikainen. Ja alkamis- ja päättymispäivämääriä, työajan tyyppiä, työaikaa viikossa ja tutkinto. Painetaan tallenna. Ja tämän jälkeen lisätään sitten työskentelypaikka. Ja täällä ensimmäisenä on valintana, onko kyseessä kiertävä työntekijä vai ei, ja oletuksena on, että ei ole. Ja lisätään toimipaikassa työskentelyn alkamispäivämäärä ja päättymispäivämäärä, jos se on tiedossa. Pakollinen tieto ei, se ei ole. Sen jälkeen lisätään tehtävänimike ja onko henkilö kelpoinen tähän työtehtävään. Ja valitaan tallenna jälleen. Ja täältä näkyy, että palvelussuhde on tallennettu ja siellä on lisätty Kaarnalaiva työskentelypaikaksi. Sitten voidaan tarvittaessa lisätä poissaolo, pidempi poissaolo palvelussuhteelle ja siinä tallennettavia tietoja on alkamispäivämäärä ja päättymispäivämäärä, joka on merkitty pakolliseksi tiedoksi, mutta sitä voi käydä tarvittaessa sitten, jos muutoksia tulee, niin muuttamassa. Ja painetaan tallenna. Näin. Ja tämän jälkeen vielä katsotaan, miten täydennyskoulutustieto voidaan lisätä. Eli sille tallennetaan varmaan suorituspäivämäärä, koulutuspäivien määrä ja tehtävänimike, johon tämä liittyy. Tästä nyt puuttuu vielä se, mikä tuossa aikaisemmin dioissa mainittiin, sen nimi, eli tänne voi tulla kirjoittaa myös oikeassa käyttöliittymässä sitten sen koulutukselle kuvaavan nimen. Ja sitten valitaan tallenna. Ja näin on onnistuneesti tallennettu tämä testihenkilölle palvelussuhde, työskentelypaikka, poissaolo ja viimeisimpänä tämä täydennyskoulutustieto. Siinä. Sitten vielä haluan näyttää tämän tilapäisen henkilöstön tallentamistoiminnallisuuden, miten se tulee käyttöliittymässä näkymään. Se löytyy täältä toimijan tietojen alta, josta valitaan tilapäiset työntekijät. Ja tänne tallennetaan sitten kuukausittain henkilöiden määrä kokonaislukuna ja tehdyt tunnit. Desimaaleen voi järjestelmä hyväksyä myös. Sitten painetaan tallenna. Ja näin on tammikuun osalta tiedot tallennettu. Siinä oli pikaisesti käytynä läpi tämä käyttöliittymän proto. Ja nyt sitten siirrytään takaisin tuohon esitykseen. Hetki vain. Ja tätä käyttöliittymää on tehty alkuvuodesta 2020 lähtien ja sitä on myös käytettävyystestaustu yhdessä varhaiskasvatustoimijoiden kanssa helmikuussa. Ja se, näiden testitulosten perusteella siihen on tehty parannuksia. Ja tähän muistutuksena, että koulutusta tähän käyttöliittymäkäyttöön järjestetään lähempänä käyttöönoton ajankohtaa, eli ne on sijoitettu tuonne elokuulle
Ja sitten aina tarvittaessa voidaan järjestää myöhemminkin käyttöliittyvä koulutusta. Ja sitten vielä tähän loppuun Kukka-Maria kertoo käyttöönoton tuesta. Joo. Eli käyttöönottoon liittyen niin Opetushallitus huolehtii tosiaan palvelun ylläpidosta ja asiakaspalvelusta. Lisäksi me koulutamme ja ohjeistamme ja tuotamme erilaisia tilastoja ja raportteja muun muassa opetus- ja kulttuuriministeriölle näistä käyttöönotoista ja tietenkin käytöistä. Ja kouluttautumiseen ohjeistamiseen liittyen, eli se tuossa kertoikin, että elokuussa tulee olemaan koulutusta, niin näin on. Tuohon olemme nostaneet näkyviin päiviä, joilla järjestetään. Eli varsinainen koulutus käyttöönotosta 17.21.8. samansisältöisenä ja sitten käyttöliittymätallentamisesta ihan oma demotilaisuus demotallentamisesta 27.28.8. Lisäksi, jos tästä Vardasta on kysymyksiä, ajankohtaisia asioita käytöstä, käyttöönotosta, niin meillähän on Varda-klinikoita joka toinen perjantai kello 12.13. Ja tälle keväälle meillä on vielä 2 klinikkaa jäljellä, eli 15. ja 29.5. Tervetuloa mukaan niihin. Lisäksi me tuetaan järjestelmätoimittajia ja sidosryhmäviestintää teemme myöskin uutiskirjeille ja tietenkin myös Vardan käytöstä niin sähköpostiviestintää Varda-yhteyshenkilöille. Tässä viimeisellä dialla on sitten meidän asiakaspalvelusta tietoa, eli pääsääntöisesti meidän asiakaspalvelu palvelee osoitteessa varda@opintopolku.fi. Ja lisäksi meillä oli tosiaan se klinikkatoiminta, ja verkossa meillä on tuo Confluence-alkuinen Vardan viestintäkokonaisuus, johon on nimenomaan koottu varhaiskasvatustoimijoille materiaaleja. Eli siellä löytyy ihan oma kokonaisuutensa, oma osionsa tähän henkilöstökokonaisuuden käyttöönottoon, henkilöstön tietojen tallentamiseen liittyviä asioita on myöskin omaan osionsa siellä koottu jo ja julkaistu. Ja lisäksi muun muassa usein kysytyissä kysymyksissä löytyy jo henkilöstöön liittyviä kysymyksiä. Ne on hyvä käydä läpi, samoin kuin toi ajankohtaista sivu, jonne muun muassa päivitetään Vardan tuotantopäivityksistä tietoa, jotka liittyy nimenomaan loppukäyttäjiin. Ja meidän tallenteet näistä kaikista infoista ja koulutuksista löytyy sitten omalta Opetushallituksen YouTube-kanavan soittolistalta. Näin. Tässä oli meidän materiaalimme. Kiitos siitä, että olitte mukana.